Moro! Onneksi olkoon ykköspalkinnosta. Kiitos, kiitos. Onneksi olkoon tämän sarjan voitosta. Kiitos. Tänään viuhui kyllä aika paljon sitten noin lyönyt 4 kunnaria kotijoukkueen. Yksi tuli sitten vielä maanattarillekin, niin että oli aika hieno ilta yleisöllekin. Mistä lyöntivirre tänään löytyi? No kyllä se oli rentous. Saatiin nyt vihdoin ihan kunnolla laatua siihen mailan varten, niin kyllä se sitten heti tuottaa tulosta, kun rennosti hyvällä mielellä pistetään tylysti palloa väliin ja palloa puskaan, niin kyllä se sieltä sitten tulee. No siltä se näyttikin jo ja oli sellaista todella rennon näköistä pelaamista. Mistä se rentous sitten löytyi? No ehkä sitä kautta, että se eka niukka peli saatiin käännettyä voitoksi semmoista pienestä hermoilusta ja ehkä pienestä huolimattomuudesta huolimatta, niin tavallaan sitten kun siellä Vaasassa toinen peli oli meiltä jo huomattavasti parempi ja pelattiin omalla tasolla ja nähtiin, että tämä kyllä oikeasti piisaa, että ei tarvitse mitään ylisuorituksia tehdä, niin ehkä sitä kautta. No entä oma peli tänään? No ihan kivasti oli Kumura risussa. No nyt sitten tämä mentiin tässä 3. ottelussa. Me ei tiedetä vielä seuraavaa vastustajaa ja siellä jännästi on tilanne tällä hetkellä, koska toista jaksoa näytti Fera johtava ja ensimmäisen jakson voitti sitten Virkiä. Kumman ottaisit vastaan? Sieltä jompikumpi niistä tulee? No kummatkin on kyllä erittäin hyvä vaihtoehto, mutta olisi se nyt aika siistiä pelata Sotakonnan derbyvälierissä, että ehkä sitten Fera, jos pitää jompikumpi sanoa. Eikö vain? Kyllä, juuri näin. Millä tavalla lähdette valmistautumaan tästä nyt sitten eteenpäin? No nyt hetki palautellaan ja puretaan tää sarja ja otetaan opit matkaan ja sitten kun tiedetään vastustaja, niin käännetään katseet sitä kohtaa.